lasten oikeuksien päivä. Ja me mennään seitsemän, mitä ne on. Mitkä ovat lasten oikeudet? Lasten oikeudet ovat kaikki YK-lapsioikeuksien sopimuksessa olevat asiat, jotka on mainittuina. Siellä on muun muassa oikeus lepoon, oikeus hoivaan, siihen, että me aikuiset pidetään teistä lapsista huolta, oikeus koulutukseen. Kaikki se, mikä tekee elämästä hyvin. Mihin sellaisia oikeuksia tarvitaan? Minä ajattelen, että niitä oikeuksia tarvitaan tähän hyvään elämään. Ja siihen, että jokaisella lapsella olisi mahdollisuus sellaiseen elämään, joka lapsuutena on hyvää ja sitä kautta antaa hyvät mahdollisuudet myöhemmin, sitten kun tulee aikuiseksi, niin myös edelleen nauttia siitä hyvästä lapsuudesta. Mitä tarkoittaa lapsivaltuutettu? Se tarkoittaa henkilöä, joka arvioi täällä Suomessa, miten lasten oikeudet ja hyvinvointi toteutuu. Tästä viranomaisesta on säädetty lailla, eli Suomen eduskunta on päättänyt, että tällainen henkilö on, joka ottaa huomioon sen, että miten YK-lapsioikeuksien sopimus tässä meidän Suomen valtakunnassa kaikkien alle 18-vuotiaiden, eli noin 1 040 000 lapsen elämässä näkyy ja vaikuttaa. Tykkäätkö työstäsi? Kyllä, minä tykkään tästä työstä. Minulla on hienot, mukavat työkaverit. Minulla on semmoista työtä, minkä sisältö on mukavaa, eli tämä aihepiiri, eli te lapset. Tämä pikkasen hauskalta, kun sun jalan näkyy.